sanoa. Joo. Toi on liikaa vasuri. Jep, hieno. Joo, vaan mitä mieltä Jussin par pemmoista? Aha, nuo on tommosia melekosia rakennelmia, mutta ihan hyvin, ihan no. Hyvin. Muutamat hakkeet se on tuonne saanut ajaa. Täällä kärsii heitä. Kuksilla keskellä väärä. Mikä oli matkaa? Lauri, se punainen keppi sun vieressä sata. Eka oli hyvä. Eka oli vähän tuuleksi. Mikäs tää normiväylä on? Tai mikä tää yleensä on? Mikä numero? No kumminkin, niin tää on meidän mutkaväylä. Toinen lampiväylä, niin ei tätä pystytä pelaamaan. Täällä on melkoinen lätäkkö ja muutenkin aika märkää. Eilen on tullut kuulemma samaan verran vettä kuin toukokuussa yleensä, niin ei päästä tätä pelaamaan. Ei se mitään. No niin. Hei, kato! Tervetuloa taas Laurin vlogille. Täällä ollaan. Lauri pelannut hot rundin ja odotellaan Rasmusta ja kohta lähdetään syömään sen kanssa. Miten otolla meni? No ei lähtenyt. Ei lähtenyt? Ei lähtenyt tänään. Huomenna sitten. Tässä kuvauksella on semmonen 20 sekunnin analyysi kierrätys. Samalla vaan numelumme Jussi minun, ei vaan tota... Paljon onnistumisia ja paljon virheitä, molempia. Tiedätkö, se on mahdollista, Lauri, tapahtua niinkin. Joo. Oli lähellä, mutta silti niin kaukana. Ihan hyvinhan tuo loppujen lopuksi kuitenkin meni. Mutta ei siinä, hyvä selvä. Keli on. Keli on ainakin nyt. Meidän rundilla oli aika kylmä. Joo, se on tää suomalainen small talk. Keli on niin se ensimmäinen, mihin niin lähdetään. Joo. Joo. Nyt ei ole mitään sanottavaa. Niin. Elää tuolta laita sinne mun. Mulla tosiaan oli hyvä rundi, 8 pelasi. Otin siihen rundin puoliväliin 6 pöröä putkeen, niin se auttoi aika paljon. Yhden tuplaa otin, sen olisi voinut jättää auttamatta, mutta eipä sitä nyt ole voi harmitella, että tällä hetkellä johon 4 kisaa, niin erittäin hyvä eka rundi. Rata on nyt vähän mutaessa kunnossa. On satanut niin paljon vettä ja näin. Mutta joo. Hyvä Lauri, sä opit tän homman. Kuoksa opettaa mua. Kuoksa, missä kunnossa rata oli? Vähän oli nyt mutainen, täytyy sanoa. Tota, aamulla oli semmonen harmaa keli. Siis piippaa toi, ei saa kirjoittaa. Joo. Niin aamulla oli synkkä. Semmonen synkkä ja myrskyinen. Ilman tuulta, ilman sadetta. About. Ja nyt on tämmönen ihan kiva. Jep. Kyllä siinä, se liikkuu vähän toi linssi, kun sä pyörittelet sitä. Se zoomaa. Oliko muuta? Ei ollut muuta. Joku radan kuntoa kyseli. Eikö mä puhunut? Aika mutainen oli. Märkä mutainen. Mitä muuta synonyymiä sä keksit? Joo. Jotain rata oli mutainen. Mutainen. Tässä on sukellusvene väylä. Tää on vaikea väylä. Otettiin Oton kanssa pirdiet siihen. Ei moni otto tähän.
Tässä ratkee ylihuomenna mestaruus. Meikällä. Jaa. Kyllä. Kato näillä. Saat mua kumminkin 5 jäljes. Joo. Totta kai mä oon. Hieno ankkahuppari. Kiitos. Tässä on kakkosväylä. Haiser on heitto tuonne korille. Ei ole helppo ollenkaan. Aika monimuotoinen. Se on niinku Pikkarilaan 16. Okei. Okay. Vähän tota pitää heittää ylemmäs mahdollista. Pitäisikö mun rupea perustaa tänne mediatiimi? Äijä voi tuossa selostaa. Joo, meikä voi tulla siihen. Meikä on. Kattoo, tuli läpi. En tiedä, mutta hyvä heitto oli. Hieno heitto. En mä tiedä, mutta mä pistin tohon sen. Rasmus Tuominen. Ei sun väylää. Kyllä tossa baari myöskään. Baari ja bogi erittäin todennäköinen tuosta paikasta. Birdie, out of question. Ei mitään mahdollisuutta. Ellei kun rolleri. Rolleri on aika siisti. Lähtee fore flexiin. Erittäin ylipäätöön. Mistä tää on? Yli baari paikoilla. Tuosta joku 75 metriä mukille ylämäkeen. Täydellinen! Täydellinen! Elukka. Pääsenkö vlogiin? Se nyt on. Joo. Räiskä. Älä tommalle. Rassi, mikä on mennyt? Ihan ok, kiesi ollut. Ei mitään erikoista, mutta vähän liikaa rinkimissä jo. Selvä. Puolitoista väylää vielä pelaamatta. Miten? Kukeeti kaha. Hyvä. Kommentaattori vaan siihen. Siinä oli aika rohkea runi ja meni johonkin kutoseen. Ja hyvä comebackeri sieltä kuitenkin. Vähän konfidenssia vielä viimeisen väylällä. Katsellaan sukellusvenettä. Montaan ne vähän pyörähti yli tonne. Kyllä, mediatiimi. Onko se Alfa? Mikä meidän mediatiimi nimi on? Tai joku Team White mediatiimi. For sure. Helppoa. Toimii. No. Mut toki vielä vaikeet jäljet. Joo, masteri saadaan meille reittingit kyllä, kun rupeaa tuulia. Antaa vähän hyvää sulle. Tulee muuta kuin lisää vaan. Ota silleen, ettei levii. Vähän sitä hyvää sieltä. Ei. Toinen peräkkäin jo. Mitä äijät? Ei varmasti kuulu yhtään mitään. Kuuluko hinne? Ei kuulu. Kuoksa, mikä auto on oikealle? Tää on Spara. Niko lemppari. Aa, jenkkitouriauto. On vissiin. Näyttää ainakin vähän. Siellä on Spara. Kuoksa tie ei tiinnyt. Metro, tiedän mähän. Metro. Melkein. Hei, eihän Oulussa mitään tommosia. Hyvä, että täällä käy. Paljon mä vaan toivottu, että Spara. Terve. 1,5 tonni. Paljon sun kolme alue? Nyt kolme päälle. 9,8 jotain. Tulee Spara mainos. Oletteko ikinä miettinyt, miten toimitaan mäkkärissä? Varsinkin täällä Tampereella, niin tässä on teille esimerkki video. Bingo! Näin.
ja ylöspäin. Siinä nyt voisi siis täältä olla, että on tosi miellyttävä koko ajan. Ei! Eli täällä on nämä ammattipelaajat reenaamassa, kun toiset on pelannut jo kierroksen. Ja meitsi ei ihan suorittanut niin hyvin, mutta pelasin kuitenkin ihan hyvin plus 2. Ja nyt niin kuin sieltä huomataan, niin ne oikeet pelaajat on vasta tuolla puttaamassa. Esille, niin ei tarvitse pitää tehdä itse mitään. Sitten kun tulee reissu, niin iskee koneelle ja suoraan tupeen. Siinä kuulitte. Jos kuulitte. Viimeiset putit täällä menossa ja hyvin näyttää uppoava. Ei tarvitse kisa jännää olevan. Katsotaan, tässä on varttiaikaa, niin katsotaan sitten miltä näyttää ykkönen. Kyllähän kenttä on ihan täydellinen ja keli on ihan täydellinen. Täällä on toinen mestari reenaamassa. Stokes. Tää voit käyttää kesken. Se uppo tulee. Se on sulla aina, mä voin vaan heitä mut hyvä. Parvitoisella ei ole mannetta. Melkaan. Ei. Rannapahto ei ole mannetta. Selvä. Mä oon saanut ketään, että tällä vikaa. Kehitto asetuksessa. Joo. Ei pari tuntaa. Kyllä. Tuossa Lauri Lehtinen.
vaihto. Ei levoto ollu. Se on siinä. Se on siinä. Tuoreet mietteet. Mitkä on tuoreet mietteet? Eipä tässä ihmeempiä.